Suomi Nyt-kanavan kaikki käsikirjoitukset kirjoitetaan täysin ihmistyönä, mutta juontajien kuvat herätetään henkiin tekoälyteknologialla. Tähän asti käytetty teknologia on ollut Date Studio, mutta nyt Google on kehittänyt aivan uuden tekoälyformaatin nimeltä VO3. Tässä seuraavassa videoklipissä voit nähdä sen, miltä Suomi Nyt-kanavan Noora näyttää uusimmalla teknologialla elävöitettynä. Tervetuloa tänne Suomi Nyt-kanavan ulkostudioon, josta raportoin nyt ensimmäistä kertaa Googlen VEO3 sen generoimana. Eikö olekin hämmästyttävää, miten todenmukainen tämä generatiivisella tekoälyteknologialla luotu videokuva on? Valitettavasti äänessä ilmenneen teknisen ongelman vuoksi jouduttiin ääniraita lisäämään erikseen jälkikäteen, mutta kun tämä ongelma saadaan korjattua, voi Suomi Nyt Uutisstudiokin siirtyä täysin uudelle aikakaudelle. Ja miten helppoa se onkaan? Aika näyttää, tuleeko uudenlainen teknologia myös demokratisoimaan kaiken uutistuotannon. Kiitos Noora tästä juonnosta. Video näytti todella paljon elävämmältä, eikö totta? Nyt odottelemme sitä, että VEO3 saa myös suomenkielisen tuen ja että äänet saadaan toimimaan. Jos sinä pitäisit omaa uutiskanavaa, niin mistä kirjoittaisit uutisen? Kerro siitä jotain kommenteissa. Tai kerro, mistä sinun mielestäsi Suomi Nyt-kanavan pitäisi uutisoida. Tilaa myös kanava ja painaa tykkää painiketta.